Moikka, tervetuloa kanavalle. Taas löytyy jotain laatua täältä Robloxista, nimittäin tämmönen kuin Need More Love. Mä itse asiassa mietin, että onkohan tää samanlainen kuin nämä Need More Heatit ja muut tällaiset vastaavan kaltaiset, mutta kuva on vähän erilainen kuin niissä. Tietysti eri peli kyseessä. Tää lukee näin, että on ystävän päivä ja sinun pitäisi tehdä vaikutus tyttöystävääsi, mutta unohdat niin kuin valmistella lahjan, sinun pitää keksiä jollakin, mutta se ei tule olemaan helppoa. Tässä on useita endejä, ja katsotaan. Okei, eka tehtävä on go to school, mene kouluun. Ja hei, jos sä tykkäät tämän kaltaisista peleistä, laita ihmeessä tykkäystä ja tilaa kanava. Ja hetkinen, mun täytyy löytää siis koulu. Tässä on jotain vanhaa ajan tämmöistä nostalgiaa tässä pelissä. Mä kaipaan sellaisia vanhoja hyviä pelejä, mitä oli Robloxissa ennen. Musta tuntuu, että jotenkin nykyään ei niin paljon oo, mutta... Katsotaas. Find girlfriend in the front. Etsi tyttöystävä edestä. Jaa, tuollahan onkin näköjään. Okei. Hän näyttää samalta kuin minä, kun mä menen eri peleihin, niin mulla hajoaa aina mun avatari, kun se on koostettu eri osista. Hyvää ystävänpäivää. Hyvää ystävänpäivää. Jotenka, missä on mun ystävänpäivälahja? Mikä lahja? Lahja? Mähän unohdin. Älä kerro, että sä unohdit. Sä odottelit täällä. Totta kai mulla on sulle lahja. Nyt pitää tehdä vähän jotain häiriköintiä, ettei se ihmettele. No, missä se on? Voi hyvänä aika. Kato! Se on mikropätsi sephalosaurus. Mitä? Kerää kukkasia tyttöystävällesi. Onks ne noi tossa? Varmaankin nämä. Joo. Okei, kuin paljon pitää kerää? Ei kerrottu. Mä oon nyt kerännyt 47 kukkaa ja mä huomasin, että tässä on riittänyt yksi prossakin kerää näitä kukkasia. Missä mun mikropätsi sephalosaurus on? Miksi tää kyselee tän dinosauruksen perään? Unohda se. Mä luulen, että mä näin jonkun. Yhden. Ja tässä tekstissä on mitään järkeä. Onks tässä pelissä? Okei, missä mun lahja on? Tää on vaativa tyttöystävä. Miksi näissä on aina muuten tyttöystävä? Miksi ei ikinä poikaystävä? Mä tiedän, että sä rakastat kukkasia, joten tässä sulle. Okei. Voi hyvä luoja. Sä sait mulle 47 kukkaa. Mä en tiedä, miksi mä muuten keräsin just 47. Sä oot niin ajattelevainen, eikö? Puh, näyttää siltä, että taisin nyt väistää luodit. Tyttöystävä on pelottava. Minä odotan suklaata sitten heti tämän jälkeen. Oi voi, minä käytin viimeisen dollarini Monkey Emotekseen. Okei. Eli juokse limonaaditiskille. No, mennään limonaaditiskille, katsotaan mistä se löytyy täältä, okei. Täällä on joku bakonheeri. I want to buy lemonade. Hän haluaa ostaa limpsaa. Elikkä tienaa 20 ostelemalla, ostamalla, siis että voit ostaa suklaata tälle tyttöystävälle. Okei, mikä tää on? Täällä on joku upgrade, eli joo, elikkä mä voin niinku upgradea tän limutiskin. Okei, nyt mulla on 30 tienattu ja tuolla on joku tyyppi. Täällä on mall owner. Tää on tän ostarin omistaja näköjään. Mene ostamaan suklaata. Okei, hän ei puhu mitään. Mennään sisään katsomaan. Elikkä nyt meidän täytyy ostaa suklaadia. Mitä tuolla on? Mr. Beast. Hei, täällä on 20. Elikkä nyt minulla on suklaa. You have ice chocolates. Okei. Nyt mä voin mennä juttelemaan tälle tyttöystävälle. Nyt mulla on 1% täynnä. Yes. Okei, katsotaan. Näytät vähän, mikäs toi gloomi on? En osaa suomentaa Hei baby! Yritän nyt piristyä, mulla on sulle suklaata. Ja antaa iloisena ottaa. Antaa suklaan. Hei, kun nyt mä suomennan ihan väärin tätä. Sinä sait vain yhden suklaan. Ethän sinä voin piilottele mitään. No en mä piilottele, ei mulla ollut enempää rahaa edes ostaa sitä suklaata. Mä otan täältä jonkun emoteksen. Kato nyt, mä yritän tehdä hirveän vaikutuksen tähän tyttöystävään, mutta tää ei reagoikaan hyvin nyt tähän. Nope, ei mulla oo tässä enempää.
Mä käytin kaikki 20 tosi hyvin siihen. Tää ilmeisesti ollut hirveän tyytyväinen nyt näihin mun suklaisiin. Tyytymätön. Aha. No kiva. Ei se sit oikein tykännykkään siitä vissiin. No. No niin. Sä käytit sun kaikki rahat siihen. Mut kaikki mun luokkakaverit sai nallekarhun niiden poikaystäviltä. Mäkin haluan. Joo, mäkin haluan. Ihan mitä vaan sun vuoksi. Ja mikä tää on tää tämmönen ystävänpäiväkilpailu? Okei, eli nyt mun pitää buy teddy bear for girlfriend. Okei, eli nyt mun pitää mennä ostari ostaa nallekarhu tälle. Ei mulla ollut rahaa ostaa, mun pitää tulla myymään limua. Pitää hetken aikaa myydä taas näin. Onneksi tossa on tää myyntitiski. Katsotaan, multa ei paljon puutu. Oliko se nyt 50, kun se maksaa se karhu? Okei, mennään eteenpäin. Mä kävin ostamaan nyt sen karhuun. Katsotaan, mitä tää sanoo. Minulla on nyt tällainen pummiolo, koska mulla ei ole sitä nallekarhua. Oi hyvänen aika. Tää on ihan mahdoton tää tyttöystävä. Mä valkkasin tosi hyvän. Hei, voitais nyt piristyä. Mulla on jotain, millä mä piristän sua. Hankit sä mulle nallekarhun? Totta kai. Tadaa! Ja antaa nallekarhun tyttöystävälle. Jos ei toi nyt tosta, mä heitin sen selän taakse se. Jos ei se tosta innostu, niin mistä sitten? Aa, se on niin ihana, söpö. Se on kuule parasta. Se on. Mä tykkään siitä. Wautsi. Mä tykkäsin jostain. Okei, nyt... Aha, no nyt ei mikään riitä. Eli nyt pitää rupea säästää rahaa kaulakoruun. Okei, mä oon kerännyt 130, mä käyn kattoossa, jos mä nyt tän... Okei, mä saan ostettu tän halvimman. Kelpaakohan toi, toi itse asiassa noista paras. Toi on 1 000 000. Joku voi tässä varmaan senkin tehdä, mutta mä luulen, että täällä on tällainen Titanic-kaulakoru. Mä luulen, että mä ostan nyt tän halvimman. Tohon mulla on varaa, eli tää karkki. You bought candy necklace. Katsotaan, tykkääkö hyvää. Mä olisin ainakin tosi iloinen tästä noin. Mulla tuli syöty pienenä noita aika paljon. Mä en oo vähän aikaa nähnyt noita. Mä en tiedä, myyks ne noit vielä kaupoissa. Luulis ainakin, että niitä on jossain. Mä myyn tuolle kilimuutosta. Okei, käydään juttelemaan. Hei, yllätys! Oliko sulla ikävä mua? Oli varmaan. Edelleen vihaisena. Aha. Ei ollut ikävä. Mulla on jotain, millä mä yritän nyt saada jotenkin sun kunnioituksen takasi. Oh, annas mä katon innostuneena, toivoo jotain hyvää. Ja saakin hyvää. Hei, sä sait mulle karkkikaulakorun. Mun kaverit tulee nauramaan mulla. No ei varmaan naura. Hänhän syö se ennen siitä. Eikä naura. Sitä paitsi, onko niillä sellaisia kaulakoruja, joita voi syödä? Proud expression, okei. Okay. Mä teen tänne ylpeen tämmösen emoteksen, tosi ylpeä. Mä teen ammunta emoteksen. Se oli ehkä vähän väärä valinta. Okei, katsotaan mitä pitää tehdä. Mene kotiin yksin ja mäkin menen yksin koulun jälkeen. Suuttuuko se nyt mulle? Ei se nyt voinut olla noin huono se mun lahja. Vai oliko se sittenkin? No, ehkä se sitten oli. Okei, katsotaan. Voi ei. Mä tiedän mikä piristäis häntä. Jos mä ostan hänelle auton. Joo, siis todella mainio idea. Tyyppi on lähdössä niin kuin yksin tonne suutuksissaan sit, kun se ei tykännyt sit kaulakorusta. Nyt mä ostan sille auton. Buy your girlfriend car. Voit muuten palkata itsellesi työntekijän. Okei, no nyt mä joudun kyllä varmaan aika paljon grindaa tätä näin, koska auto todennäköisesti maksaa aika rajun paljon. Mulla on 50, mennään katsoa paljon ne maksaa. Tai itse asiassa mä tienaan hetki aikaa. Okei, hienon näköisiä pirssejä täällä näin. Näitäkö mä oon nyt ostamassa mun tyttöystävälle sit? No en tiedä. Katsotaan. Car dealership. Noni, nyt löyty. Toi tonnin kolmipyörä, nehän on ihan täydellinen tolle. Tuskin toi miljoonankaan tyydyttää sitä. Ei se... En mä usko, että sillä kelpaa mikään. Mennään tienaan. Noni, katsotaan. Automyyjä on täällä valmiina. Eli me ostetaan tää tonnin pirssi tälle näin. You bought a Reliant Robin. Tää on luotettava Robin. Noni, ei siinä mitään.
Katsotaan, pysyykö se pystyssä. Mistäs mä saan nyt sen auton? Hetkinen. Se varmaan tulee sitten, kun mä annan sillä sen. Mennään viemään. Okei, jutellaan jälleen. Arvas, kuka lähtee kotiin ihan uudella autolla. Sä ei ole vieläkään lähtenyt täältä, on vaan ollut täällä paikalla. Mitä tarkoitat? Antaa auton avaimet tyttöystävälle. Mitä? Mikä ihmeen auto tää tällainen on? Se on ihan mahtava auto. Se on kaikkein luotettavin auto. Se on luotettava Robin. Ylpeänä kertoo. Siinä on vaan 3 pyörää. Mun kaverit tulee niin kiusaa mua. Eikä kiusa. Se ajaa karkuun niitä. Mitä? Mä luulin, että sä tykkää siitä. Sori. Mitäs tästä tykkäät, jos mä ostan sulle ostarin? Häh? Siis... Talk to the mall owner about purchasing the mall. Ei voi olla totta. Siis tälle pitää niinku... tälle pitää ostaa ostari nyt tälle tyttöystävälle. Mä, siis mitään ei ole sellaista, mitä mä en tekisi hänen vuokseen. Ei tietenkään. Puhutaan ownerille. Hyvää päivää, herra. Okei, vakavasti otettava. Hyvää päivää. Voinko ostaa ostarisi? Kyllä voit. Tämän ostarin. Ihan totta. Mutta en oikein usko, että sinulla on varaa siihen. Ottaen huomioon, että olet noin nuori. Joo, en mä kyllä ihan heti olisi ostari ostamassa varmaan. Mutta en mä sitä tuomitse. Maksaa 150 000 dollaria. Jos sä annat semmosen summan mulle kaivat jostain, niin se on sitten sun. Okei, eli save up money to purchase the mall. Eli nyt pitää alkaa kerää rahaa, että voidaan ostaa ostari. Tästä tulee kestää kauan. 150 tonnia. 150 tonnia tästä. Tää on ihan mieletöntä ostari. Täällä on yhteensä 3 osastoa. No mut mennään kerää rahaa. Tässä menee varmaan aikaa hetki. Noniin, sai vähän aikaa seistä tuolla limutiskillä. Tässä on 150 tonnia nyt tän. Joo. Olipas mukava tehdä tätä bisnestä. Eikö se ollutkin? Limulla mä sain ostettu tän. Eli nyt pitää decorate the mall. Nyt mun pitää mennä sisustaa tää ostari. Katsotaan. Aha, tää olikin tykooni. Eli me voidaan nää nyt tehdä tästä näin. Eiku hei. Nyt mun loppu rahat. Mulla on vaan 450. Mun pitää mennä uudelleen limutiskille. Alright. Nyt mä oon saanut kerätty tohon vähän. Mä en tiedä paljon tässä puuttu. Katsotaan riittääks nää. Riittää. Yes. Okei. Tehtävänä kirjoita rakkauskirje. Okei, ei puhuta mitään tästä oikein kirjoituksesta. Mä just mietin, että mä laitan tänne vielä, että yours, boobies, loppuu. Eli mä laitoin, että hei, sinä olet erityinen. Olen todella iloinen, että olet minun. Toivon, että kunnioitat mun kovaa työtä ja sinun boobies. En mä tiedä, toi ei ehkä ollut välttämättä ihan oikein kirjoitettu, mutta mä jaksan panostaa siihen niin paljon. Mutta mennään nyt puhumaan tyttöystävällä ja katsotaan, mitä se sanoo mun rakkauskirjeeseen. Hän on varmaan tosi otettu tästä. Hei baby! Hei, se kuitenkin sanoo mua hei babyks. Hei baby! Oot sä valmiina menemään ostarille? Koska tää ostarihan on nyt sen ilmeisesti sitten. Jep, mä oon valmiina. Tapaa tyttöystävä ostarilla. Okei, selvä. Okei, tyttöystävä on täällä näin. Will you be my valentine? Yllätys. Yllättynyt reaktio. Mutta ei mitään reaktioa kuitenkaan. Hei baby, oot sä nyt mun ystävänpäivän rakkauskohde? Yes. Tai mitä ton nyt suomentais? Oliks tää nyt onnellinen loppu ilmeisesti? Oh, the end. Kiitos kun pelasit Need More Love-peliä. Tässä on sun statsit tältä rundilla. Okei, eli sydämiä 364, kukkii 47, suklaata 1, nallekarhuja 1, rahaa 70.4k. Eiks mä en ilmeisesti saanut mitään loppuun. Mun olisi varmaan jotenkin pitänyt vielä mä en tiedä, olisiko mun pitänyt jotenkin pelaa tätä vielä eri tavalla tai enemmän tai jotain. En mä tiedä. Ihan vakavissani jään pohtii tätä näin, mutta
tosiaan tässä on tosi erilaisia loppuja, ja tuolta metsästä voi muuten löytää semmoisen noidan, eli sieltä varmaan saa sitten sen noita lopun, mutta mä luulen, että mä alan lopettelemaan tähän näin. Tosi kiva peli, kannattaa käydä testailemaan tätä näin, ja nyt ei muuta kuin kiitos tosi paljon, kun katsoit, että mä jään tänne vielä romantisoimaan, ja ei muuta kuin moikkaa.